Joo, tervetuloa seuraamaan Nakkilaa seurakunnan nuorisotyön podcastia. Joo. Yes. Ollaan nykyään Vermeercast. Ai jaa, selvä. Joo, me ollaan nykyään Vermeercast ja tervetuloa seuraamaan juurikin kyseistä Vermeercastia. Nykyään myös istumme nämä omassa podcast-huoneessa sekä juomme kahvia isommista mukeista kuin ennen. Ja me ei saa unohtaa mikkitelineitä. Joo, eli meitä on täällä kolme tyyppiä nyt höpöttelemässä tällä kertaa ja tosiaan Oskari, joka ansioituneesti aloitti nyt tämän jakson, niin on aika pitkän tauon jälkeen täällä ja hän on nyt vähän niin kuin overwhelmed, miten se nyt sanoisi niin, suomeksi. Kyllä, ajat ovat muuttuneet ja parempiin suuntiin selkeästi. Tässä nyt vaan on vähän totuttelemista. Tulin tänne huoneeseen ja sanoin heti, että homma on lähtenyt nyt ihan käsistä. Että täällähän on niin kuin kaikki systeemit laitettuna, että täällä voisi niin kuin nauhoitella. Niin kuin tämä on tämmöinen niin professional meininki jo. Joo, melkein voisi ottaa aplodit tälleen. Joo. Mitä? Mitä? Joo, kyllä. Ja sitten hiljaisia hetkiä varten on... Näin. Niin, juuri pääsin sanomasta professional meiningistä. Ei tuollaisia ollut silloin, kun minä olin nuori. Niin. Silloin vanhoina hyvinä aikoina, silloin, 2 vuotta sitten. Niin. Kyllä tämä on hienoa. Joo, kyllä. Pitää vielä hommata semmoinen, vielä tuossa on 6 näppäintä, mihin voi laittaa äänitehosteita, pitää jotain tähtiä, josta juttua, kyllä hommata sinne jotain. Oikein. Vaderin hengitystä ja valomiekka, jotain efektejä sinne. Ja yhteen Kaitsun soittama coveri Paranoidista. Joo, se on kyllä varmasti kuuntelemisen arvoinen. Mutta hei, Eetu ja Oskari, ja tosiaan minä olen Kaitsu. No, mutta mitä teille kuuluu? Kummasta lähdetään liikkeelle? Lähdetään Eetusta liikkeelle. Ihan hyvää kuuluu, että koulussa on kiva rentoa ja muutenkin menee ihan hyvin, että niin. Mä alkan ottaa surheilemaan enemmän kuin aikaa ja silleen on positiivisesti yllättynyt, että jaksaa juosta jonkun 50 kilometriä putkeen semmoisen tämmöisen tauon jälkeen, että niin. Tosin toi pakkane on niinku just semmoinen sopiva tähän näin juoksuun, että ei ole vielä liian kylmä, mutta silti niinku on semmoinen, että ei ihan läkähdykkää. Kauhea keuliminen alkoi heti. Mutta miten sulla voi olla rentoa koulussa? Sulla on hyvän aika, sulla alkaa yökirjoitukset kohta. Silleen niinku ei mulla tunteja ole, niin se kauheasti. Mulla oli ekat 2 jaksoa aivan järkyttäviä, mä vedin 7 palkkia ja melkeinpä jopa 8, että eli tässä mä nyt sanoisin. 21 tuntia viikossa, vähän ehkä ylikin. Hmm. Et, niinku, plus siihen vielä kotitehtävät ja kaikki muut, että mulla ei silloin ollut mitään vapaa-aikaa melkeinpäin, mutta nyt niinku on. Et, nyt mä jopa tekemään jotain, eli pelaamaan Oskari ja Pertun kanssa. mutta siis kyllä mä silti lasken kotona tosi paljon tällä hetkellä, että helposti menee matikkaa ja fysiikkaa ja tämmöisiin 2 tuntia. Että. Lasketaan aina niitä tunteja siihen ensimmäiseen kokeeseen. Joo. Montako ainetta meinaat kirjoittaa? Tuleeko raaka lukulma vai? Matikka, fysiikka, kemia, äikkä. Tulee. Aika raaka. I'm not going to make it. Nope. Joo, no sinä jos kuka selviää siitä, sen voi sanoa. Että näin minä uskon sen aina. Joo, aina voi lähteä Venäjälle. Maapako, yökirjoituksia. Missä Eetu on? Se on Siperiassa. Sitten juttelee, siellä on joku murhamies silleen, että mä pakenin tämän takia. Mä pakenin YO-kirjoituksia ja sitten se taputtaa olkapäälle, että voi suoraan asua. Niin, kauhea kohtalo. Miten se osku? Mikäs tässä? Joululoma mennyt rauhallisissa merkeissä ja nyt tästä arki taas alkaa rullaamaan, kun työnhaun tulokset alkavat näkyä. Sä pääset tienaamaan. Joo, mikä on ihan hyvä. Se, on, ja on niinku viikotkin silleen mukavampia kuin jotakin järjellistä tekemistä, eikä silleen vaan, että ei ole niinku mitään. Mutta mulle on niinku lyhykäisyydessä se suurin piirtein se, ja sitten, että tässä on nyt tullut aika paljon pelailtua tosiaan Eetu ja kumppaneiden kanssa. Mitäköhän joulumalla mahtoi tulla 2 päivää varmaan kevyesti. Semmoinen varmaan juu.
Ihan mukavaa. Ainakin kehitty jollain saralla. Joo, itsensä kehittämistä, sehän se on, joo, eikä mitään joo, niin pelaamista. Niin. Eikö sillä ole nyt paljon todistettua niin tätä taustaa sille, että pelaaminen on hyväksi? Joo, itse asiassa nyt tuohon vaan äkkiä semmoinen lyhyt kommentti. Satuin lukemaan semmoisen tutkimuksen, tämmöinen joku yhdysvaltalainen professori, joka on tutkinut näitä pelaamista ja niin kuin peliaddiktiota, niin sillä oli kyllä ihan hyvä juttu, että siinä oli semmoinen 8 kysymyksen kohta, jota voi niin kuin miettiä. Että siihen just liittyy, että jos lapsella alkaa koulutyöt kärsiä ja lapsella on semmoinen pakonomainen tarve pelata, ja, tai että onko lapsella niin kuin, onko lapsella tilanne, että sen on pakko pelata, vaikka se ei haluaisi pelata, ja kärsiikö sen sosiaaliset suhteet ja muuta tämmöisiä. Että jos, olikohan siinä 6 vai 8 tämmöistä kysymystä, ja sitten se, että jos 4 vastaa myöntävästi, niin sit alkaa olla jo vähän niin kuin ongelman tynkää. Eli ei se ihan heti siihen sitä tarkoita, että jos pelaa päivittäin, niin ei se välttämättä tarkoita sitä, että sulla on ongelma. Mm. Niin. Mä ajattelin sanoa, että se on terveellistä, että sä pelaat monta tuntia päivässä. Ja No sekin riippuu aina vähän. Kyllähän pelaaminen niin kuin harjannuttaa monia erilaisia taitoja. Ja sitten kun te pelaatte vielä yhdessä, niin siinä on myöskin se sosiaalinen ympyrä. Mukaan. On kyllä, mä oon huomannut, että varsinkin meillä niin tämmöinen niin kuin taitojen kehitys ja tämmöinen reaktiokyky ja sosiaaliset taidot, niin se kehitys alkaa tapahtumaan vasta sitten, kun on 8 tuntia pelattu putkeen. Että on. Kyllä niin kuin vähän siitä vielä täytyisi niin kuin lisätä. Että pitää lämmitellä niin, aina. Niin. Ja lisäksi siihen kuuluu se, että hyvin vihainen huutelu kaverille, koska kuolee sen takia, koska se ei routeitannut. Oskarihan pelaa siis midia ja mähän kärsin siitä eniten, että jos Oskari pelaa huonosti, niin sille tulee karjuttua aina ihan kiitettävästi ja se karjuu mulle takaisin. Mutta tämä on tämmöistä niin kuin tämmöistä niin kuin kehittävää sekä niin kuin toverillista. Joo. Toverillista kaivoamista. Ja, niin. Joo. Mä loogisesti Oskarille hyvänä toverina varmistan sen kaikki tapot kyseisessä pelissä, että tietenkin. Loogisesti. Joo. Joo. Oliko muuta? Niin. Niin lähinnä pelaamisen. Menisin kysyä, että mitä oot Kaitsu pelannut nyt? No mä itse asiassa tuossa lomalla pelasin aika paljon Battlefront 2. Ja mä olen päästänyt siihen niin kuin semmoiseen hyvään imuun. Ja nyt tässä on tullut semmoinen about viikon tauko. Eilen pelasin taas. Ja se huomaa silleen, että siinä menee taas semmoinen 1,5 tuntia 45 minuuttia, ennen kuin pääsee vähän niin kuin sinuiksi kontrollien kanssa ja niin edelleen. Ja tein oman henkilökohtaisen ennätyksenkin eilen. Olin sniperilla, pelasin ja sain 8 tavon putken siihen. Mä olin niin kuin, oh yeah! Tuli sitten tarpeeksi, sain yhden milestone, eli tämmöisen pykälään suoritettua, niin sitten sain taas uutta kamaa sieltä. Ja se oli oikein kivaa. Mutta sitä, ja sitten löysin alennusmyynnistä tämmöisen kuin The Long Dark, joka on siis tämmöinen selviytymispeli. Siinä on ihan tarinamoodi, tai sitten siinä on semmoinen, että sut vaan heitetään sinne erämaahan. Eli siellä pitää just sehän niinku huomioida hirveästi se niinku unen määrä, sitten ruoka, juoma, ja sitten tietenkin tämmöinen fyysinen, että on tarpeeksi vaatetta, jos sun vaatteet vahingoittuu, sun pitää korjata ne tai löytää uusia. Tai sitten, että kun sulla alkaa olla kylmä, niin sit sun pitää aina päästä lämpimään, joko tehdä tuli tai mennä jonnekin kämppäämään tai jotain muuta vastaan. Se on yksin peli. Se on yksin peli, joo. Mm. Mutta minun mielestä se on erittäin mielenkiintoinen. Se on aika hidas ja se voi olla vähän masentavaakin, mutta tosi mielenkiintoinen. Jos olette sellaista peliä kuin Firewatch pelannut, tai tiedätte peli, graafisesti aika semmoinen niin tämmöinen sarjakuvamaisesti tehty, että ei mitenkään niin kuin, haettu realistista grafiikkaa siihen, mutta toimii tosi hyvin. Ja sitten hommasin tämmöisen Van Helsing, The Incredible Adventures of Van Helsing, semmoinen peli, jonkun muutaman euron maksu. Samanlainen Diablo-tyylinen, eli ylhäältä päin kuvattu semmoinen seikkailupeli ja kauheita luuttaamista ja aina grindaamista. Joo, ja rakeilua siihen, että sun inventaari on aina täynnä, kun sitten tulee jotakin huippua kamaa, sitten pitää miettiä, mistä pitää luopua. Ja silleen, ihan semmoinen kiva peli, ei ole nyt mikään suuri hitti ollut, mutta se on hyvä, kun pelaa Tähtien sotaa ja sitten tulee se hetki, että vitsi, nyt on niin kuin 15 tappioita tullut putkeen, mä en kestä tätä. Sitten vaihtaa siihen ja sitten pelaa sitä hetken aikaa ja rauhoittuu ja sitten vaihtaa taas Tähtien sotaan. Se on ollut semmoisen tarkoituksen oikein hyvä peli. Mulle tuli tuosta Long Darkista mieleen, kun Osku on tuossa vieressä, niin rupeaa kuulostaa jotain varusmies-simulaattorilta, että pitää kaikki ne ottaa huomioon ja sitten jonkin lämmittelemään ja
korjata varusteeni. Siinä varmaan vähän sitä sissimeininkiä ehkä on. Mutta mä olin itse, olin Jyväskylässä nyt pari päivää, siellä oli kirkon kasvatuksen päivät ja itse asiassa mä olin siellä puhumassa tästä meidän podcastista. Yes. Kyllä. Sain kunnia, minua pyydettiin mukaan tämmöiseen podcast-pajaan ja sitten kertomaan tästä meidän omasta toiminnasta. Ja, siis niin kuin sun pääaiheena oli oikein, niin kuin pelkästään tämä... Kyllä, mä olin siinä pajassa oli, jaettiin kolmeen pisteeseen, yhdellä pisteellä ne nauhoitettiin ihan oma, se ryhmä nauhoitti oman podcastin. Sitten toisella pisteellä minä kerroin tästä meidän esimerkistä ja kolmannella oli sitten tämmöistä yleistä puhetta podcast-historiasta, laitteistoista, miten tehdä hyvä podcast ja niin edelleen. Se oli oikein hauskaa. Mä koin, että siellä oli ainakin muutamia työntekijöitä, jotka selkeästi myös innostui tästä toimintamallista. Ja mikä tämä nimi nyt oli nykyään? Tämä meidän podcasti? Vernercast. Selvä. Joo. Tälleen ihan PTV. Ei se haittaa, jos sä sanot sen Nakkilan seurakunnan nuorisotyön podcast. Tai nuorisotyön podcast. Ei se ollenkaan väärin sanottu. Me äänestettiin tästä tyyliin Kaitsun kanssa silloin, kun tehtiin kahdestaan podcastia silleen, niin ei yhtään tämmöinen puolueellinen äänestys. Ne on yleensä parhaita ja niistä tulee yleensä eniten tai niinku tehokkaimmin tuloksia. Niin. Se on niinku nähty tässä maailmassa useiten. Se on niinku, ei ole mitenkään huono toimintamalli mun mielestä. Eli periaatteessa Oskari tässä just myönsi, että hän kannattaa diktatuuria. Että No tämä on nyt ehkä vähän suora veto tästä, mutta niinku semmoinen niinku suora sekä niinku tehokas johtamismalli on aina hyvä. Hei, mutta tästä tuli itse mieleen, sulla oli joku juttu tässä ennen, joku mistä sä haluaisit puhua. Ei mulla mitään juttua ollut. No niin. Oikeastaan mä meinasin kysellä teiltä tyhmiä siitä, että mikä se oli se onnettomuus tuossa kakkostiellä. Siinä oli rikkihappurekka oli kaatunut. Eli kakkostiellä siinä onko Honkasilta, kun se nyt on se paikka. Eli se ylikulku, joka menee siltä, joka menee sinne niin. Mikkolan Prisma ja Sittarin päin. Joo. Niin ennen sitä täällä Porin puolella niin oli ainakin kuvaa, että se oli kyljellään se säiliö ja se oli niinku poikittain siinä. Kaiteista läpitte. Joo, kyllä. Joo. Ilmeisesti jonkinlainen pienimuotoinen vuotokin siinä sitten on, mutta ei kuulemma ympäristölle mitään. Niinku ei. Ja kauhean määrä palomiehiä katsomassa, ettei se niinku leviä siitä yhtään. Ja mielestäni rampin kautta siitä kiertettiin kaikki. Että... Joo, kiertotiet oli järjestetty. Ja mäkin lähdin ajamaan. Mä pistin vasiten vaan auton navigaattorin tämän osoitteen, niin se ohjasi mut saman tien tuolta Anolantien, eli Kokemäen toiselta puolelta tänne näin. Mikä sinänsä oli ihan kivaa, koska sieltä ei tule, on muutaman kerran ajanut, ja se on kuitenkin aika kaunis reitti. Kauan tämmöinen talvi-ilta, aurinko oli laskemassa, niin sehän oli oikein kiva ajella siitä. On se jo, ja siellä saa vähän niin kuin ajaakin silleen, että kun se on mutkatietä ja semmoista vähän pienempää, niin siinä ei niin kuin... Ei mene semmoiseen samanlaiseen moodiin kuin mitä pikatiellä ajat suoraan, niin sit siinä vaan niin kuin... Just näin, että... Mutta Yle uutisjutun mukaan, niin kuulemma, että se oli oikein tanssinut ripaskaa se auto ja sitten se oli kaatunut, mutta niin kuin, Eetu heittikin jo aika hyvän huomion tässä ennen kuin aloitettiin nauhoitukset, miten se voi suoralla tiellä kaatua sillä tavalla? Kun ei semmoinen oikein lähde nelipyöräluistoon, no siinä tapauksessa useampi pyörä, mutta siis ei se, kyllä se nyt pienen niin kuin kääntämisen vaatii silleen, että Mimmonen auto se olisi? Pelkkä nuppi? Niin kuin toi... Odotas, mä haen sitä kuvaa tässä niin samalla. Siis auto, missä on säiliö. Minun mielestä se oli niin kuin auto plus sitten säiliö. Niin, että siinä ei ollut mitään säiliö kärryy perässä. Ei, vaan sitten niin lisäksi, vaan pelkkä nuppi. Pelkkä nuppi, joo, mun mielestä. Et mulla tuli ensimmäisen kyllä mieleen, että joko se kuski on alkanut laittamaan jotain tekstiviestiä tai jotain, ja sitten yhtäkkiä se on huomannut, että auto on lähtenytkin menemään vähän liian kohti reunaa ja tehnyt liian nopean korjausliikkeen. Ja... Joku tämmöinen siinä takkaista, en nyt ehkä usko, että nukahtanut, mutta siis joku tämmöinen. Niin, tai sitten edessä oleva joku tyyppi on sitten törttöily, tai sitten se on ehkä lähtenyt vaihtamaan kaistaa, sitten se on huomannut, että siellä onkin joku auto menossa, ja sitten tehnyt nopean korjausliikkeen. Että en kyllä keksi niinku mitään muuta, miten se olisi voinut mennä. Ei siellä kyllä nyt niinku minkäänlaiset kova isot uratkaan ole, että se olisi lähtenyt siitä. Ei siinä tiellä, siinä aurataan aika lailla asfalttia myöden. Kyllä.
niin en osaa sanoa. Löytyykö Eetu sitä kuvaa sieltä? Odotus. Mut kai siihen sitten tulee joku päivän päästä, tai niinku huomenna varmaan lehdessä jo, että mikä homma. Aika varmasti, eikö sieltä poliisilta joku tuu. Uusin tieto, että se voi jatkua iltaan asti. Et siis raivaustyö siinä. Mm-hmm. Että tämmönen. Okei. Okay. Mut tommonen. Ja sä voit scrollat siitä alempana. Semmonen. Joo, no ihan se on kyllä koko tie tukossa näyttää oleva. Kauhia sentään. Mut kukaan ei ole, no kuljettaja oli lievästi loukkaantunut, mutta hengissä. Mut mitään muita tämmöisiä niin kuin henkilövahinkoja ei ole ilmeisesti tullut. Että siinä mielessä on ollut niin sanotusti onni onnettomuudessa. Oliko tämä, mistä tämä oli tulossa? Mä en äkkiä löydy. Porin suunnalta mun mielestäni, vai? Ja no joo, sillä niin se ainakin näytti, että se oli sillä puolen tietä, että se olisi sieltä päin ollut tulossa. Tämmöisessä pitää kyllä kehua sitä, että niinku tosi nopeasti tavallaan tulee apu tai niinku se raivaustiimi, että se tilanne saadaan mahdollisimman organisoituu. Ja just se, että sunkin navigaattori kierrätti sut sieltä nollan kautta. Se nappaa kun tulee noita valtakunnallisia liikennetiedotteita. Että mullakinhan kun kuuntelee musiikkia, niin se katkasi sen, niin siihen tulee. Sieltä tuli se Ylen tiedotus siitä, että kakkostiellä on tapahtunut tällaista ja se on poikki. Ja just se toi, että siihen reagoidaan nopeasti myös totta kai, että sitä mennään niin kuin raivaamaan ja hoitamaan, että jos siellä on jotakin vahinkoja sattunut, mutta sitten se, että siellä on myöskin nopeasti organisoitu niin kuin kiertotiet ja niillä on laitettu opasteet, että jos haluat mennä tänne, niin nyt sinun pitääkin mennä tätä kautta. Niin se on mun mielestä kans hienoa, että semmoisetkin saadaan suhteellisen nopeasti hoidettua. Ja kai niillä onkin aina semmoinen valmis niin kuin jonkinlainen tämmöinen toimintasuunnitelma, että jos tässä tapahtuu jotain, niin sitten me pistetään tästä poikki ja ohjataan liikenne tonne ja tonne. Luulisi varmaan, että noilla isoilla teillä niin suurin piirtein olisi jotakin just tommosia. Ja valmis sapluuna vaan, mikä heitetään siihen. Sitten rupesi tulee mieleen, että ehkä se jopa saattoi mennä silleenkin, että jos se on lähtenyt ohittamaan ja sitten palannut takaisin siihen kaistalleen. Ja sitten kun kuitenkin tuolla on todella liukasta, mä olisin itse ollut tänään jo kerran nelipyöräluistossa, silleen kun mä koitin kääntää autoa, niin kun mä tulen risteykseen ja se lähti siitä. Okei, se on nelipyörä ollut, mutta kuitenkin mulla ei ollut yhtään niin melkeinpä hallintaa autossa. Siis se vaan puskee niin paljon, niin mä veikkaan, että se on hyvinkin mahdollista, että jos se on vaan joku ainoa edessä hiljaa, se on lähtenyt ohi ja sitten se vaan niin on mennyt siitä. Niin, se voi loppujen lopuksi olla hyvinkin pienestä kiinni. Niin, oliko vielä? Niin, että muista Eetu sitten ja nyt kaikki, ketkä nyt kuuntelettekin, niin lainaan erästä ystävääni, joka on sanonut, että nelipyörän luistoa ei korjaa mikään muu kuin peltiseppä sitten. Että. Kyllä, se oli hyvin lähellä. Siis mun on pakko hankkia uudet nastarenkaat vielä tässä, jos tulee kovemmat pakkaset, että ne on nyt viime talvi ajettu ja se on niin kuin käytännössä joka kerta, kun sä meet risteykseen ja koetat sinne mennä, niin melkein sä voit kuulla sen, kun sieltä lähtee niitä nastoja, että olispa nelivetoauto. Joo. Jees, mennään asiassa eteenpäin. Oliko sulla Eetu joku, sulla oli kans joku uutinen, mitä tässä vähän hämmästelit? Joo, mä tossa kun selailin Facebookia ennen, niin Yleltä oli tullut uutinen, että ilmeisesti joku tämmöinen kohtuu trendi, mä en ole varmaan nyt harrastettu ennenkin, mutta nyt siitä oli uutisoitu, että niinku lapset tai nuoret vetää noin 10 tölkkiä jotain energiajuomaa päivässä, että he saavat kännit, kännin lainausmerkeissä nyt, ja ne on viety siitä sairaalaan, että oi miksi, niinku. Niin, eikö se eikö noissa purkeissa ole, että niin kun niissä on ihan suosituksena lukee, että 2 per päivä maksimissaan. Joo, sitten kahvia, siinä ei ole mitään varoituksia. Joo, siitä voi sitten niinku syyttää muitakin kuin itteensä, että jos sitä juo 3 litriä päivään. No joo, ei. Joo, ei. Mutta en tiedä kyllä, mitä niissä on varoituksissa. Kyllä niissä jotakin semmoisia on, mutta niinku lähinnä sama kysymys, että niin kuin miksi, ja sitten, niin kuin,
että tavallaan joo, siinä on kauhean määrä kofeiiniä. Miten se sokeri? Niin kuin mäkin tässä mietin, että mun se on aika iso ongelma, että niissä on aika paljon sitä sokeria. En tiedä sitten, miten siinä on noissa niin kuin sokerittomissa on käytetty. Onko se aspartaamia vai... Toi, mulla on tämmönen muistikuva, että yhdessä Monster-tölkissä on noin 54 grammaa sokeria. 54? Joo, jos en ihan täysin väärin muista. Sehän on melkein puolet kohta siitä. No siis se suurin piirtein kyllä maistuukin siltä, että en menisi niinku kiistämään tätä. Haima niinku ottaa semmoinen vum vum. Niin. Onko siitä, mitä siitä on sitten tullut, että ne on jouduttu kuskaamaan sairaalaa, että onko tullut niinku... Mitä siitä on niin kuin sit tavallaan seurannut? Mikä yliannostus siinä on ollut niin kuin kaikkein pahin? Mä saatan vähän niin kuin hukata sen tuossa äsken. Mä menen etsimään sen jutun uudestaan. Se oli aika uusi. Tossa. Se oli heti ylimmäisen. Sitten lähinnä, mikä siinä niin kuin on se vaikutus, että kun, jos niin kuin juo tolleen niin kuin siis jotakin niin kuin sokerivettä, missä on toinen puoli kofeiini, niin mitä siitä niin kuin tavallaan, niin kuin, miksi? No... Kyllähän se tietenkin virkistää ja piristää. Joo, ja varmaan sydän hakkaa jotakin. Niin joo, mä muistan itse, että mä oon joskus päivässä ehkä juonut 3,5 litran energiajuomaa, ja mä muistan, että illalla oli semmoinen tosi niin kuin heikko olo, ja sitten tunsi oikein, että pumppu jyskyttää jo aika kovaa, ja sitten niin ei pysty keskittymään yhtään mihinkään, ja on koko ajan semmoinen kauhean levoton olo. Joo, jees. Mä löysin sen, niin syynä on ollut korkea syke, joo, kyllä. Levottomuutta ja tuntemuksia sydämessä. Joo, vai ne oli vaan rakastunut? Niin, sekin voi olla. Mutta siis täällä oli, onko nyt tuo kommentti, mutta siis on juotu energia- ja kolajuomia ja pelattu tietokoneella. Mm. Onko sitten se... Mä voisin veikata, että ainakin aiemmin se tietokoneella pelaaminen, niin se on sitten vähän niin kuin kannustanut siihen, että pitää pysyä hereillä, pitää pysyä virkeänä, jotenkin on paljon mukavampi juoda energiajuomaa kuin kahvia sitten, että varmasti kun kahviakin alkaa juomaan, kun tulee se 8 kuppi tai jotain, niin alkaa tuntua semmoinen pieni polte tuolla vatsan pohjalla, että sitten on jo semmoinen olo, että ei pysty enää juomaan, että vissiin energiajuomaa on huomattavasti helpompi juoda. Mitä se Eetu? Täällä on tämmöinen, että kommentti. Olisiko nyt Kouvolan nuorisot-ohjaajalta, niin semmoinen, että usein he kippaavat energiajuomaa ulkopuolella ennen kuin tulevat nuorisotiloihin, ja sitten se kertoo, että se on tämmöinen nuoria, jotka vetää jopa 12 energiajuomaa päivässä. Siinä ei niinku nukuta kyllä ihan hirveästi sinä päivänä. Että. Mä juttelin tämän meidän toisen vakiopanelistin Eetu Ellän kanssa, kun me oltiin insomniassa, ja me tehtiin semmoinen valinta, että mä kävin nukkumassa aina välillä, ja ostin muutaman, käytän nyt termiä, laadukkaampi energiajuoma. Se oli ehkä vähän vähemmän sokeria, se oli sitä nukkoa ja näin. Ja Eetu sitten meni halvimmalla energiajuomalla ja nukkui, se nukkui koko 3 tai 4 päivän aikana, joku 6 tuntia varmaan, niin sanoi, että olo on mitä hirvein. Mutta siis energiajuomalla vaan hereillä ja mä ymmärrän se, että jos sun pitää ajaa esim. Tai oikeasti tehdä se joku juttu, niin kun, että sä tarvit nyt hetkeksi sitä ekstra boostia, mutta se, että se on niin kun päivittäistä. Mä juon itse 2-3 kuppia kahvia päivässä ja pakko sanoa, että siihen on pakko vetää raja, että niin kun, mitä toi on mun 3. kuppi tänään. Ja tuntuu aina välillä silleen, että sydän hakkaa jo ehkä hiukan liikaa. Etulla se on se 3 kuppia, se raja, mutta kupin koosta sitten se riippuu ihan päivästä. Joo, mä oon käynyt joskus Oskun tykönä kahvilla ja siinä on mennyt se koko pannu. Ja mitä meitä oli 2-3 ihmistä, ei kun kyllä mennyt enemmän menee. Kyllä se äkkiä. Joo. Mutta jos palataan vielä siihen, että niin. Kun lähdettiin tästä aiheesta, että miksi sitä juodaan? Mikä siinä on niin kuin se syy? Onko se tavallaan, niin kuin, että kun se jollain tavalla niin kuin mielikuvissa vastaa niin kuin alkoholin käyttöä, että onko se vähän niin kuin sama asia? Vai onko se, että mä itse veikkaan, että onko tuo energiajuoma vaan niin hyvin brändätty, että urheilijat käyttää sitä mainoksissa, on kaikkia, niin kuin, mainokset on tehty tosi silleen, että se on tosi coolien ihmisten juttuja. Niin kuin, mä en tiedä, että batterillahan on just tämmöisiä, että jotka niin kuin vääntää menemään. Tai siellä on lumilautailijoita, rallikuskeja tai tämmöisiä näin. Jes,
En katso telkkaria juurikaan, niin en osaa kyllä Mä löysin itse asiassa tämän Kaitsun hakeman lauseen, että koetaan, että se on siistiä. Mä juon vähän niin kuin kaljaa. Nuoriso-ohjaaja Niinas Oisalosa kertoo. Niin, että se jotenkin vähän rinnastetaan semmoiseen, no eihän se nyt päihde tietenkään ole, niin, mutta että se ajatuksissa se ajatellaan, että se on vähän niin kuin semmoinen nuorten oma päihde. Täällä on raju väite, että yksi tölkki voi johtaa myrkytykseen. Niin, kai se nyt, että jos nyt on muutenkin huono ruokavalio, niin kyse yksikin tölkki varmaan siihen voi jotakin tehdä, mutta pilkku, mutta... Alaikäisellä, tai alle 18-vuotiaalla kofeiinin suositusmäärä päivässä on alle 50 milligrammaa. Veikatkaa, kuinka paljon yhdessä 0,5 litran energiajuomatölkki se on. 55? 80. 160. Oi. Heti. Miettikää, kun heitätte niitä 10, niin nyt mä en enää yhtään ihmettänyt, miksi siinä käytettiin termiä pärinäbileet. Oikeasti siinä jutussa oli termi pärinäbileet. Mutta luulisin, että siinä tulee niinku kyllä kerkkäkin niinku tavallaan, miten tämä esittää nätisti, poistumaan tämä energiajuoma tai se kofeiini sieltä kehosta samaa reittiä, kun se sinne menikin ennen kuin sitä alkaa olemaan nuo hirviät määrät. Ja miettikää, että kun siinä on vielä se kofeiini, mutta kun siinä on se sokeri vielä kylkee ja sitten just se neste, niin miettikää mennä koetukselle pistää oikeasti maksan munuaiset. Se on voi juku. Mutta tosiaan niin kuin luulisi, että jos nyt ajattelen tässä, että no niin, nyt pidetään tässä Eetun kanssa pärinäbileet ja haetaan heti kontti ESÄ tuolta kaupasta, niin sitten siinä toisen tölkin kohdalla alkaisi olemaan sen verran huono olo jo, ettei sitä niin kuin enää juurikaan tekisi mieli juoda. Joo, ei. Että niin kuin, se oli se, mitä mä niin kuin hain. Eikö joissakin kaupoissa tai aika monessa kaupassa, niin eikö sitä ole vähän niin kuin jotenkin rajoitettu sitä myyntiä, niin kuin, että se on, siinä on niin kuin ikäraja, onko se 15 vai 16-vuotiaille, ja siitä vanhemmille sitä myydään, mutta että kauhean niin kuin sitä nuoremmille niin ei sitten myydä. Mä en tiedä, että tämä on vissiin vähän niin kuin kauppiaan valinta, että mikään laki ei siihen velvoita, mutta kauppias voi itse tehdä tämmöisen päätöksen. Siis mun mielestäni energia ei ole huono asia. Samalla kun ei ole karkkikaa, kuha sitä ei syö vaan liikaa. Tai yleisesti mikä tahansa tavallaan tämmöinen käytännyt termi. Okei, ei tätäkään voi sanoa, koska mun mielestäni tupakka on saman tien jo epäterveellistä. Mä sen käyttää termiä niin semmoinen pahe tuote. Mutta se, että ei se yksi energia ole paha, se on jopa ihan hyvä. Silloin tällöin, jos vaadit sen, että ei siitä mitään vaikutuksia sun keholle tuu. Mutta kun se, että sä saat sitä kofeiinia. Mutta niin et silleen tavallaan, että siitä on turha maalata sitä pirua, vaan enemmänkin pitäisi sitä ihmisten käytösmallia muuttaa. Niin. Joo. Niin kuin, että ei tavallaan keskitytä väärään asiaan. Nimenomaan, että pyritään kieltämään ne kokonaan. Okei, jos se nuorelle se kofeiinin saanti suositus on 50 milligrammaa päivässä, niin on 160, niin mä ymmärrän, miksi sitä halutaan rajoittaa niiltä. Mutta tästä nyt vähän putosi pohja tavallaan, mutta toi kuitenkin. Niin, mutta tässäkin asiassa niin semmoinen turha, ehkä semmoinen demonisointi, niin se on, siihen ei kannata lähteä liikkeelle, että ne pitäisi kokonaan kieltää lailla vaan, että että niin kuin monessa muussakin niin kohtuudellahan noitakin voi nauttia. Ehkä noissa sitten on hyvä miettiä vähän enemmän sitä, että kuinka monta tölkkiä sitä päivän aikana sitten nauttii. Esimerkiksi samahan on pelaamisessa, että oikeasti se on hyvää ja kehittävää, mutta sitten kun sitä tekee sen 12 tuntia putkeen, niin sitten siinä kannattaa ehkä kyseenalaistaa, että onko tässä mitään tolkkua. Ja ehkä mä meen ulos tai oho, mä en olekaan syönyt viimeiseen 7 tuntiin. Tämä itse asiassa on käynyt. Se on silleen, että oho, mä en olekaan syönyt varmaan viimeiseen 5-6 tuntiin, että Osku ilme on sen mukainen, että hänelle on käynyt kanssa pariin kertaa. On, myönnettäköön, että joskus on unohtunut. Joo, mut pelaamaan. Siis omalla kohdalla se on vaan silloin, kun oikeasti sä pelaat kavereitten kanssa ja sä oot keskittynyt niin siihen juttuun niiden kanssa, että jopa siitä on tullut tavallaan tärkeämpi osa kuin siitä pelaamisesta. Että se pelaaminen on vain sitä sivutoimintaa siinä ehkä loppujen lopuksi. Joo, mä oon tossa kyllä samaa mieltä, siis sille, että kun jotakin just ollaan hakattu, niin siinä on kyllä
se, kun se juttu lentää, ja sitten monesti siinä vaiheessa vielä, kun ollaan lopettamassa, niin varsinaisesti se, niin kun se pelaaminen loppuu, sitten joo, vaan värkätään jotakin jossakin valikoissa, mutta silti tavallaan niin kun jatketaan sitä niin kun jutun heittämistä. Että niin kun, että tavallaan se keskustelu saattaa jatkuu puoli tuntia sen jälkeen, kun se pelaaminen on loppunut. Osku on silleen, että hei, mun pitää nyt oikeasti lähteä, peli loppuu. Se on vielä siellä 10 minuutin päästä, niin, kun jauhetaan, että ei, nyt mun pitää lähteä oikeasti. Niin. Hei, niin kuin vielä, ei, nyt ei enää pysty jutellaan myöhemmin. Mä oon 10 minuuttia myöhässä. Näin. Aika hyvin on jo puoli tuntia tullut täyteen. Onko näihin aiheisiin liittyen vielä jotain semmoista napakkaa sanottavaa? Kaikkia kohtuudella. Lähes kaikkia kohtuudella. Oikein. Onko Kait sulla jotain viisautta, tai kun sä olit siellä Jyväskylässä, niin poimitko sä sieltä mitään semmoista? Tuota. No se on varmaan oikeastaan, kyllä sieltä tuli aika paljon tämmöistä teemasta rauha, mutta se voisi olla ehkä semmoinen asia, mistä voidaan jauhaa sitten seuraavassa podcastissa. Joo, se voisi olla mielenkiintoinen, kuitenkin jokaisella on vähän eri käsitys siitä, ja se on osana niin montaa eri asiaa, että... Niinpä. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia. Kiitos teille, kiitos molemmille, ja kiitos sinulle, joka kuuntelit ihan alusta loppuun. Ja ei mitään. Me palaamme taas sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens. Morjens. Moro.